Tänäänhän on huhtikuun ensimmäinen päivä, 2020. Ja sehän tarkoittaa, että on aprillipäivä. No, koronakevät ja meillä on lunta maassa. Niin eikö siinä ole sellaiset aika absurdit ainekset, että me tavataan sinut, eli Suomen virallinen kylähullu. Eteläkarjalaiset juuret omaava, mutta hulluuttansa Kymenlaaksossa syventänyt Jukka Naukkarinen. Kouvolan Ummelijoen kylältä. Ja ystäväthän aikoinaan täytti sellaista ystäväni kirjaa. Ja nyt minä aion kysyä sinulta muutamia ystäväni kirjan kysymyksiä. Ensimmäiset kysymykset on, että kerro nimesi, kotipaikkasi ja syntymäaikasi. Jukka Naukkarinen, Kouvolan Ummelijoki, 14.6.61. Vanhemmat muuttivat Parikkalasta 1956 tänne Kymenlaaksoon Ummelijoille. Kolme siskoa, kolme veljeä, yhteensä 7 lasta meidän perheessä. Se erilaisten luonteenpiirteiden kanssa toimeen tulemista ja yhteistyötä, että siinä pitää pystyä kaikkien elämään jollain viisiin sovussa keskenään. 80-luvun loppupuolella löytyi Satu-niminen tyttöni ja hänen kanssaan on nyt yli 30 vuotta yhteiseloa pidetty ja sitten siihen perheeseen saatiin kaksi oma tekemää lasta ja sitten sijaisperheenä ruvettiin toimimaan, niin on ollut 6 kappaletta sijoitettuja lapsia muista perheistä. Olen perheen isä, olen maanviljelijä, olen sähköalan yrittäjä. 83 otin vanhemmilta sukupolvenvaihdoksella tilani haltuun ja sitä sitten siinä viljellessä ajattelin luomuasioita ja siirsin koko tilan luomuun 90-luvun alussa. Sähkötyöt lähti ammattikouluun 1979 ja sieltä sitten valmistuin sähköasentajaksi ja niitä töitä olen tehnyt ekana yrittäjän palveluksessa ja nykyään oman yrityksen toimesta. Silloin kun maanviljelijäksi rupesin, niin silloin tietysti tuli paikalliset nuoret tuottajat tutuksi puheenjohtajuutta sitten Kymenlaakson alueella. Sen valiokunnan puheenjohtajuus ja myös sitten tuolla MTK:n Simonkadulla tuli valtakunnan luomuvaliokunnan jäsenyys. Ja sen jälkeen sitten tuli ajateltu, että sinne sitten luomuvaliokuntaakin, että olen ollut perustamassa MTK:n luomuvaliokuntaa 90-luvun taitteessa ja oli sen puheenjohtajana siinä itse asiassa 5-6 vuotta oli mukana kokonaisuudessa. Sitten on ollut tietysti ammatin puolesta sikatalouskerhon puheenjohtajuus, koska sikoja oli tuossa viereisessä rakennuksessa aikaisemmin. Ja sitten on ollut nuorkauppakamarissa 15 vuotta ja paikallisessa osuuspankin hallintoneuvostosta 15 vuotta. Lisäksi tietysti vähän vakuutusasiamiehenä ja nykyään olen ollut kyseisen Lähi-Tapiola-Vellamon hallituksen jäsenenä yli 33 vuotta. Ei sinun tekeminen ole loppunut? Ei, se ei ole loppunut. Aina on ollut kiva ollut jotain tekemistä. On ollut tietää, että on ollut hengissä, kun on jotain elämää ympärillä. Jukka, sano mikä on maailman paras paikka? Ummelijoki. No tää on minun kotipaikkakunta. Tänne on kiva aina tulla, jos täällä jossain reissulla käy. Aina on kiva katsoa, että mitähän on kylässä tapahtunut. Pyrin olemaan monipuolista ruokaa syöjä. Ja liha on aina tietysti maistuu parhaiten. Pojan harrastuksen taustalta tulee soutua, olympiasoutua seurattu. Paras lukemani kirja ja harrastoiveeni viimeinen kysymys. Ummelijoki kyljen kylä. Näinä ankeina aikoina toivoo, että ne, joille delegoidaan valtaa viranhaltijoille, että niillä olisi myös järki päässä toteuttaessaan tämän yhteiskunnan asioita sen parhaaksi.